Tänään reagoidaan lapsiin, jotka on savage. Sä varmaan luulet, että sä oot tosi kova, kun sä otit ylimääräisen kalapuikon ruokalassa, mut se ei oo niinku mitään verrattuna siihen, mitä nää lapset on tehnyt. Paitsi jos sä oot varastanut bussin, koska sulla oli tylsää tai ryöstänyt poliisiaseman, niin mä perun mun sanat. Ja mä oon ehkä pikkusen huolissaan siitä, minkälaisia ihmisiä mun videoit kattoo siinä vaiheessa. Mut tähän väliin mä haluan antaa shoutin 3 uudelle tilaajalle. Jos sä haluat saada shoutin mun seuraavassa videossa, tilaa tää kanava, heitä tykkäys ja kommentoi tilattu! Eli shoutout Kelppa, Amisbasso ja Konsta YT. Mut lähdetään tsekkaa, kun lapset luulee elävänsä GTA:ssa. In our newsroom with a look at the video showing that wild ride. Well, Joe, the boy drove the bus around Baton Rouge this morning as police chased him, trying to get him to pull over. This is cell phone video showing the bus barreling through intersections. Other drivers watched as more than 20 police cars followed him, and you could see the bus then plowing over curbs. 11-vuotias poika varasti siis koulubussin ja lähti ajaa sillä ihan kuin se olisi vaan ihan perussettiä. Miten se on saanut ne avaimet siihen, ei niinku mitään hajua, mutta se varasti sen ja lähti ajaa vaan ympäri kyliä. 20 poliisi seurasi sitä. Mä en tiedä, pitäisikö mun nostaa hattua vai sanoa, että on yksi tyhmimmistä jutuista, minkä sä voit tehdä. Ehkä molempia. Kyllä mun on pakko antaa pieni arvostus. Homeowner says she couldn't believe she was watching police arrest such a young boy. One, if it wasn't for the tree, could have possibly run into my neighbor's house or even run into our house. During the chase, he reportedly told them he did it, quote, just to do it. Tuolla naisella on hyvä pointti. Jos se poika ei olisi törmännyt tuohon puuhun, niin se olisi vaan voinut ajaa johonkin naapurin taloon ja ihmisen olisi voinut kuolla. Tämä poika kuitenkin selvisi ilman mitään naarmuja, mutta tuo koulubussi ei. Tältä pojalta oltiin kysytty, että mikä sut sai tekee tämän homman? Miksi sä varastit koulubussin? Ja tämän pojan syy oli, koska miksei. Mä en nyt millään tavalla palkitse tämmöistä käyttäytymistä. Älä varasta bussia. Okei, Pekka, 10V. Mut niinku äijä, jos 11-vuotias varastaa bussin ja se sanoo, että se teki sen, koska miksi ei, niinku respect. Here is a photo of the officers taking the boy into custody. Police say he's facing several charges. No one was hurt during the chase or crash. How the boy got a hold of the keys is still a mystery. Miten sä oot niin palikka, että 11-vuotias saa varastettua avaimet sun busseihin? Sä hävisit lapselle, niinku wow. Mä voin kuvitella niitä poliisien reaktioon, kun ne on silleen, että poliisi, maahan! Tulos sieltä bussista! Sit joku 11-vuotias poika vaan kävelee sieltä silleen, what up? Port St. Lucie, Florida, two young boys enter a lobby, approach a glass partition, and demand cash from the employee inside. Stick him up, man! Empty your cash drawer! Don't mean to come back there! Just one problem. The place that they robbed is a police station. Wow. I want some money! Mä voin uskoa, että on aito. Ihan oikeesti siis. Kaksi poikaa, jotka on about 11-12-vuotiaita, käveli poliisiaseman sisään tietämättään vissiin, että se oli poliisiasema. Koska jos ne olisi tiennyt, mä en usko, että ne olisi tehnyt tätä. Mut siitä käveli sisään ja sitten ne sanoi, että laittakaa kaikki rahat kassiin, no niin, toi on ryöstö. Kunnes ne tajus joku muutama sekunti sen jälkeen, että tää on poliisiasema. Me ollaan ryöstävästä poliisiasemaa. Toi on niinku varmaan jokaisen ryöstäjän pahin painajainen. When you walk in, do you not see that big old sign that says police department? Robbing a police station is kind of like dating O.J. Simpson. It's just never a good idea. Wow. And then these guys come. Joo, mä oon täysin samaa mieltä tuohon äijän kanssa. Poliisiaseman ryöstäminen on täysin sama asia kuin se, että sä seurustelisit O.J. Simpsonin kanssa. Se ei vaan koskaan pääty hyvin. En mä tiedä, mä vaan naurattaa, että jotkut niinku pikkulapset on silleen, no niin, anna rahaa, tää on ryöstö. Joku 20 poliisia vaan tulee sieltä pistää ne käsirautoihin. Äijä, oliko se poliisiasema? Oh my god, joo, kyllä se sale oli. At the rate these kids are going, they will be career stupid. By the time they're 20. I think the parents need to go to jail right now. The kids, you know, we're always gonna need gas station attendants. Wow. Mitäköhän nuo lapset tekee, kun ne on 20-vuotiaita? Että jos niillä on samanlainen mentaliteetti sen ikäisenä, niin se on aika huono juttu. Mut joo, pyrkki sääntö. Älä ryöstä poliisiasemaa tai ylipäätään mitään paikkaa, jos sä et osaa vielä aakkosia. Go ahead, King. It's gonna come easy. Oh no! Our table! It's broken! Oh my god, meidän pöytä meni rikki! No eihän! Oh, mitä? Kuka olisi voinut olettaa, että noin tapahtuu? Niinku ihan oikeesti. Oh my... Bro! Bro!
No, do you understand what your mom about to do to you, bro? Where is my phone? Use mine. Bro, so scared he about to snitch on himself. Oh my. When I was shooting the BB gun, I accidentally shot the one that it accidentally hit the glass door. Oh no. Yes. Voi ei. The screen door. Lyhyesti selitettynä toi poika ampui jollain lelupyssyllä, mikä on BB gun niinku suomennettuna. Mut okei, se ampui jollain leikkiaseella vahingossa niitten lasioveen, sit se meni rikki. Ja tunnelma tuolla kämpässä on nyt semmonen, että kun ne vanhemmat tulee himaan, niin toi poika saa ilmeisesti aika pahasti kaakeliin. Ainakin niinku noiden muiden lasten ilmeiden perusteella niinku tilanne on aika paha. Rukoillaan tämän pojan puolesta, että kaikki onnistuu hyvin. Do it! I can't take it. Bro, where you at? Where you going? Bro, you got wrong. Come back, bro. For real. Hey, hold on, bro. Man, this boy hit a fleet. Got me doing the work, nah. He didn't look what he did. Mä fiilaan tuota poikaa täysillä. Niinku toi äijä oli vaan silleen, että joo, mä en kestä tätä enää. Se pakkas sen kamat ja se vaan lähti ennen kuin se vanhemmat tuli himaa. Näytti suht vanhalta videolta, joten ehkä kaikki niinku hoitu hyvin. Mut mulla jotenkin niin naurattaa, koska mulle muistui mieleen tosta se, kun mä olin lapsi. Ja sit jos mulle ja mun mutsille tulee joku riita, että jos mä kiukuttelin ja sit mun mutsi on silleen, että no niin, Niko, nyt niinku lopeta. Niin mä suutuin niin pahasti, että mä oon silleen, että joo, mä karkaan, mä lähen. Sit mä kävelin ulos, sit mun mutsi on silleen, että okei. Moi moi. Sitten meni joku pari tuntia, mä tulin aina takas. Niinku, en mä tiedä, mulle tuli jotenkin samanlainen fiilis tosta pojasta, että se on silleen, että okei, mä en pysty tähän, mun on vaan pakko lähteä. On the way. Oh! Idiootti! Damn. Uchi! Ois! Mulla on käynyt samalla tavalla, että mä oon säkittänyt aika pahasti BMX:llä ja se muuten sattuu paljon. Wow! Lapset on niin hauskoja sen takia, koska ne on niin saatanan tyhmiä. Ne ei niinku mieti loppuun asti, ne on vaan silleen, että hei, mitäköhän käy, jos mä vaikka skeittaan ja koita heittää koripallon samalla. Niinku oikeesti, voiko olla se parempaa? Mä kuulostan varmaan jotain keski-ikäiseltä naiselta, joka nauraa kissavideoille, mut niinku come on! Mitä tyhmempiä lapset on, sitä hauskempia ne on. Kiitos kaikille, jotka katsoi tän videon. Mä en oikeesti pääse yli siitä, että noi muksut koitti ryöstää poliisiaseman. Tai en mä tiedä, se on jotenkin niin uskomatonta. Miten ne ei tiennyt, että se on poliisiasema? Ja niinku, miksi ne ylipäätään oli menossa ryöstää mitään paikkaa? Paha sanoa, mutta ainakin siitä saa hyvät naurut. Jos te viihdyit tätä videon parissa, niin heitä ihmeessä tykkäys. Ota ihmeessä mun ja Maattoman kakkoskanava haltuun, linkki löytyy videon kuvauksesta. Ja siinä samalla, ota mun somet haltuun, tuu laittaa mulle vaikka viestiä, koska en mä tiedä, miksei. Anyways, se oli Nova. Ja me nähdään mun seuraavassa videossa. Peace.